niin koska mä oon ihan vitun pro-tubettaja, niin avataan tää konverssilaatikko. Pitää epälaatikoida. Unbox. Vittu mä tapaan itteni. Okei. Okay. Wow! Mälläs. Ui jumalauta. Näytti melkein kiiltä. Ei, venää. Se näyttää oikeesti. Se on oikein kiva. Se on niinku hyvä laatuinen, paitsi että siellä on nyt jotain paskaa taas. Se on niinku... Tiedätkö, kuin tyhmältä kuulostaa, jos mä sanon, että se näyttää IRL-versiolta niistä kuvista. Mutta kun tiedätkö, kun esineet niinku näyttää IRL, tiedätkö, niinku sillain niinku... Ja vaan tiedätkö, näyttää. Tiedätkö, ne niinku on olemassa. Sä tunnet sen niinku... No okei, näissä voi tuntea laadun, niin nyt mä voin sanoa näin kerrankin, mutta niinku... Joo.